Miten hankkia lisää seuraajia Instagramissa? Näkyvyyden tuhostaminen yhdessä aikakautemme hallitsemassa sosiaalisen median kanavassa. Instagramissa voi olla erityisen haastava, mutta samalla palkitseva. 2. Jaa vain sisältöä, joka on laadukkaan erinomaista. 3. Optimoi tilit sopimaan asiakaskuntaasi. 4. Instagram-pedisi on portiolis. Miten saa 10 000 seuraajan vitonen? Tämä ohje löytyy netistä. Kirjoittakaa hakusanaksi vaan, miten hankkia lisää sen Instagramissa. Mutta te olette varmaan löytänyt tämän jo. Mutta ajattelin vaan kertoa. Ja mä oon koneella nyt semmoisessa kanavalla.